Jännä parkoitu rikkoja alla. Mikä se tuli? Crosscut-luokan 5. Sami-Matti Truge. Hyvä Sami. Ja Crosscut-luokan 4. tänään Vertti Sääskilahti. Ja sitten ruvetaan täyttämään palkintokoroketta. Crosscut-luokan 3. tänään Joonas Juupajärvi. Ai sä hait sen. Ei toi ole paljon parempi. Toiseksi ajoi Jimi Kalliomäki. Oikein jännittävä joutuu alaanikkoja. Ja sitten Crosscut-luokan voittaja tänään Kalle Markkanen. Hyvä Kalle! Se on sen verran jo vähän vanhemmin uraa alata jo. Tilaisuuden hyväksi. Oho, ja voittaa oikein kuohuviiniä. Ja näin pistetään alkoholittomat kuohujuomat roiskumaan. Hyvät naiset ja herrat, Crosscut-luokan 3 kärki tänään. Siellä 3 Joonas Juupajärvi, 2 Jimi Kalliomäki ja voittaja Kalle Markkanen. Ottakaa vielä yksi yhteisposeeraus siellä 3 kärki ylhäällä ja sitten tosiaan 3 parasta tuonne AKK-lipun juurelle TV-haastattelua varten. Valtavat aplodit ja tässä kohtaa poseeraukset kuvaille. Ja siitä sitten tosiaan tuonne lipputangon juurelle 3 parasta.